Tämän tilaisuuden järjestää siis Humaania päihdepolitiikkaa ry. Itse en tähän yhdistykseen kuulu, vaan olen toimittaja Yleisradiossa, mutta en edusta täällä Yleisradiota. Ja tänään on tarkoitus keskustella siis kansainvälisestä huumepolitiikasta. Ja meillä on täällä kaksi keskustelijaa. Thomas Elfgren, joka ei myöskään edusta työnantajaansa, poliisia, keskusrikospoliisia, ja Teivo Teivainen, kansainvälisen politiikan professori, etkö olekin? Maailmanpolitiikan professori. Ja Teivokaan tuskin edustaa yliopistoa, että me kaikki puhumme täällä vapaina ajattelijoina ja yksityishenkilöinä tietyssä mielessä. Ja tähän striimataan, ja terve vaan kaikille, jotka tässä striimiäkin seuraavat. Aloitan siitä, että voisitte esitellä itsenne lyhyesti siitä näkökulmasta, että miten olette itse törmänneet työssänne kansainväliseen huumausainepolitiikkaan. Jos Thomas aloittaa. Kiitoksia ja hyvää huomenta täällä teille kaikille ja hyvää huomenta myöskin niille, jotka tätä striimiä seuraavat. Kansainväliseen huumepolitiikkaan tai kansainväliseen huumerikollisuuteen törmäsin ensimmäisen kerran vuonna 1977, jolloin olin Helsingin poliisilaitoksella töissä. Ja teimme suuren takavarikon viikon tehtyämme työtä. Saimme 2 grammaa marihuanaa takavarikkoa. Hyvä panos tuotossuhde. Oliko se siinä? Se oli siinä. Oho. Joo, mä oon työssäni tutkijana tutustunut teemaan ennen kaikkea ja aluksi ehkä enemmän lähinnä latinalaista Amerikkaa koskevien niin kuin huumesotatyyppisten asioiden väkivalta ja poliittinen talous ennen kaikkea Andeilla, mutta myös muualla sen kautta ja sitten myös ikään kuin poliittisen filosofian vapauskeskustelujen kautta niin kun mua kiinnostaa liberaalit vapausihanteet ja niiden kohtaaminen reaalikapitalistisen todellisuuden kanssa ja siihen myös tämä niin kun ihmisten autonomiaan liittyvä kysymys on kiinnostava. Ihan viimeksi kohtasin tätä, kun vietin viime viikon, tulin toissa yönä takaisin Uruguayssa, jossa on maailman historian mittakaavassa ainutlaatuinen huumepoliittinen uudistus meneillään. Tämä Uruguay on erittäin kiinnostava, mennään siihen myöhemmin. Tässä tuli Teivon puheessa nyt tämä varsin voimakkaasti latautunut sana huumesota. Mitä se oikeastaan tarkoittaa? No jos mä aloitan, huumesotahan on vähemmän hienoilla sanoilla sanottuna. Niin yksinkertaisesti sitä, että lienee vissiin Nixon, joka tämän termin otti käyttöön ollessaan presidentti. Ja yksinkertaisesti se on juuri sitä, että käydään voimakeinoin sotaa tämmöistä päihdettä ja niiden käyttäjiä vastaan. Ei se sen kummempi ole. Onko Teivolla lisättävää? No tosiaan Nixoniinhan se usein liitetään se termi. Tavallaanhan siinä on pohjana vuoden 1961 yleissopimus huumeista ja tietyssä mielessä itse joskus setvinyt, miten Yhdysvalloissa joidenkin päihteiden, ennen kaikkea kannabiksen kieltolaki tuli voimaan ja minkälaisia esimerkiksi rasistisia ja maahanmuuttajatoisuuteen kohdistuvia niin kuin mielikuvien luonteja siinä oli. Onko sitten sota mielekäs metafora niin kuin tämmöiselle projisoinnille, rasistiselle niin kuin ulkomaalaisten uhan torjunnalle, niin siitä voi toki keskustella, mutta Nixon ihan se niin kuin terminä useimmiten liitetään. Niin, Nixon aloitti sen sodan tavallaan 70-luvulla, mutta kuten mainitsit, niin tosiaan tämä kansainvälinen huumausainepolitiikka perustuu tähän YK:n yleissopimukseen, huumausaineen yleissopimukseen vuodelta 1961, jossa ylipäätään määriteltiin se, että mitä tarkoittaa huumeet ja huumausaineet. Eli siinä listattiin tietyt aineet, jotka katsottiin sitten huumeiksi, ja ne oli sitten laittomia, ja niiden käytöstä ja myynnistä ja levityksestä ja kaikesta alettiin laajamittaisesti rangaista. Miten, no sen vielä lisään, että huumausainepolitiikan tavoitehan on ollut tavallaan huumausaineiden täyskielto, siis ikään kuin hävittää ne maan päältä totaalisesti. Miten hyvin tämä on toiminut, tämä huumausainepolitiikka?
No sehän me tietysti kaikki tiedämme, että se ei ole toiminut, ja otinkin ihan tarkoituksella tämän mun ensimmäisen kosketuksen työn kautta näihin huumeisiin, eli tähän kahden gramman marihuanatakavarikkoon, jonka eteen tehtiin silloin viikkotyötä. Ja siitä nyt on sitten kulunut jo 40 vuotta, ja otan toisen tämmöisen tapausesimerkin urani varrelta, jossa vuonna 2000 otettiin takavarikkoon, tehtymme vähän pitemmän aikaa työtä, otettiin takavarikkoon yli 200 kiloa huumetta yhdellä kertaa. Ja tämä tietysti niin kuin omalla tavallaan jo kertoo sen, että se keinovalikoima, mitä nyt ollaan käytetty niin Suomessa, osana myöskin yhteiseurooppalaista huumausainetorjuntapolitiikkaa ja strategiaa ja sitten tätä maailmanlaajuisempaa strategiaa, josta ottaa jo viitattiin, niin kyllähän se kertoo omaa korutonta kertomustaan siitä, että mitä tämä sota on tuonut tullessaan. Tästä löytyy vielä paljon lisää kerrottavaa, mutta näin lyhyesti niin ihan jo numeroiden valossa tiedämme myöskin sen, että päihteiden, tai siis sanotaan nyt huumeiden käyttäjien määrän kasvuhan on vain kasvanut. Ja sekin tietysti omalta osaltaan osoittaa sen, että tämä täyskielto, johon tällä sodalla on pyritty, niin se keino on katsottu ja eikä se toimi. No sinullakin on Elfgren vuosikymmenten 50 vuoden kokemus melkein huumausaine. 40 vuoden kokemus huumausaine poliisina toimimista. Missä vaiheessa itse aloit ikään kuin kyseenalaistaa sitä suurta linjaa? Täytyy vielä täsmätä sitä, että mun urani ajalta niin olen aika tarkkaan 7 vuotta päättyäkseni torjunut vakavaa huumausainerikollisuutta Suomessa eräästä hyvin tietystä näkökulmasta. Ja tietysti aina kun poliisin työstä puhutaan, niin tavallaan toisella siinä on aina jollakin tavalla päihteet mukana. Liittyy se sitten omaisuusrikollisuuteen tai henkeä ja terveyteen kohdistuvaan rikollisuuteen, niin aina sieltä jostain kulmasta löytyy tuo päihde. Ja nyt kun mä näin pitkällä kaarella lähdin tätä vastaamaan tähän kysymykseen, niin unohdin jo, mikä se kysymys oli. Niin, että missä vaiheessa itse tavallaan tajusit, että tämä politiikka ei välttämättä toimi niin kuin sen pitäisi? No siihen nyt ei ihan mitään Einsteinia tarvitse, eikä pitkää poliisiuraa, että kyllä kai varmaan jokainen on niin kuin, joka vähänkin on tähän asiaan perehtynyt, niin on ymmärtänyt sen, että tämä sota addiktioita vastaan ei ehkä kuitenkaan ole se oikea tapa. Se ihan jo numeroiden valossa se voidaan sanoa. Itse olen ollut jo pitkään, en muista milloin, ollut sitä mieltä, että kun puhutaan päihteistä, joita vastaan henkilökohtaisesti itse olen, vaikka piippua poltankin, niin se on enemmänkin sosiaalipoliittinen kysymys kuin kriminaalipoliittinen kysymys. Ja tiedän vaan Suomessakin hyvin merkittävässä, hyvin laaja kirjo tolkun ihmisiä vaikuttavassa asemassa ovat tietysti tästä samaa mieltä. Tämä on poliittisesti hyvin arka ja kukaan poliitikkohan ei halua lähteä liputtamaan huumeiden vapauttamisen puolesta, koska siinä yleensä menettää ääniä. No tässä kansainvälisessä huumepolitiikassa voi musta erottaa ehkä sen, että toimiiko se, ja sitten toisaalta sen, että mitä potentiaalista haittaa siitä on. Tämän päivän avainsanoja tai tägejä on ihmisoikeudet ja eriarvoisuus ja rauhantyö. Voitko Teivo vääntää ihan rautalangasta, että millaisia ihmisoikeusongelmia tämä huumausainepolitiikka aiheuttaa? No, niitä tulee hyvin monella taholla. Et toki tuolla vaikka Etelä-Amerikassa, Meksikossa, Latinalaisessa Amerikassa muualla, niin se niin kuin väkivaltainen huumesota, jossa lähdetään niin kuin isojen pyssyjen kanssa ihmisten kimppuun aika laajalla rintamalla, joka johtaa väkivallan kierteeseen, niin johtaa hyvin vakaviin ihmisoikeusrikkomuksiin elämää kohtaan. Sitten on niin kuin varmaan useimpien mielestä lievemmästä päästä sitten tämmöiset, niin kuin, joka on ehkä nousemassa tähän huumekeskusteluun kansainvälisestikin hiukan aiempaa enemmän, tämä niin kuin kysymys ihmisten omasta elämänhallinnasta, autonomiasta ja tämän tyyppiset kysymykset, jotka on myös osa ihmisoikeuksia, että nämä menee niin kuin aika laajalla skaalalla. Nämä kansainväliset 3 suurta kansainväliset huumesopimusta ei muistaakseni vuonna 1990
8 sopimuksessa yhden kerran viitataan suoraan ihmisoikeuksiin, mutta niissähän ei niinku ihmisoikeuksista suoraan puhuta lainkaan, mikä on yksi syy siihen, että niitä pidetään aika vanhentuneita ihmisoikeusnäkökulmasta. YK:n piirissä on hyvin selkeästi havaittavissa, että tämä niinku, näiden vuoden 1961 ja sen jälkeen tulleiden huumesopimusten toimeenpanon valvonnasta vastaavat elimet, niin niiden, ne on aikamoisessa hankauksessa usein sitten taas YK:n ihmisoikeuselinten kanssa ja niin kuin ihmisoikeusnäkökulmasta näitä sopimuksia ja niiden valvovia elimiä pidetään niin kuin ongelmallisina ja vanhentuneita ja senkin takia on aika paljon paineita niiden muuttamiseen. No, viime aikoina on saatu lukea aika paljon uutisia Filippiineiltä, jossa on joiden kerroiden mukaan kuollut tai tapettu 2-3 000 ihmistä tämän huumesodan nimissä. Meksikon huumekartelit on jatkuvasti otsikoissa. Sinä tunnet Teivo tuota latinalaista Amerikkaa. Pystytkö avaamaan, että miten se Meksikon tilanne tavallaan on kytköksissä tähän kansainväliseen huumausainepolitiikkaan? No, se Meksiko tietysti sekä sen takia, että siellä on ollut niin voimakasta se väkivalta, sen takia, että se on niin lähellä Yhdysvaltoja ja sen takia, että siinä on se raja, jonka yli sitä tavaraa kulkee, on ollut aika näkyvästi esillä. Ja jos miettii vaikka sitä, että minkä takia Meksikon suht konservatiivinen entinen presidentti Vicente Fox vaikka on lähtenyt hyvin voimakkaasti ajamaan huumepoliittisia uudistuksia maailmalla ja kansainvälisissä instituutioissa, niin kyllä niin kuin meksikolaiset kokemukset antaa aika vahvaa pohjaa sille että sitä niin kuin uudistusmieltä löytyy hyvinkin eri suunnista, että ne ei suinkaan ole niitä niin kuin punaviherhippejä, jotka niin kuin ajaa huumepoliittisia uudistuksia, vaan hyvin konservatiivisia poliitikkoja. Meksikon etelänaapurissa Guatemalassa myös ex-presidentti Otto Pérez Molina, entinen siis sotilas ja tämmöinen tiukan linjan periaatteessa oikeisto konservatiivi, niin on ajanut hyvin voimakkaasti sitten myös vastaavan tyyppisiä tämän niin kuin täyskiellon poistamista ja huumelakien siirtämistä niin kuin nimenomaan siihen suuntaan, että olisi tämmöinen niin kuin sosiaalipoliittinen eikä kriminaalipoliittinen painotus esillä. Mutta millä tavalla se kriminaalipolitiikka ikään kuin tuottaa niitä ongelmia, tämä mekanismi vielä, jos voitte jotenkin avata sitä? No, se tuottaa hyvinkin monellakin tavalla, mutta tässä on tietysti yksi sellainen keskeinen elementti, tämä markkinoiden kontrollointi. Ja täytyy vielä, ja varsinkin kun tätä striimataan ja ei tiedetä, kuunteleeko tätä nyt myöskin lapset, mutta täytyy tehdä todellakin selväksi se, että päihteet ja huumeet, ne eivät ole ihmisille hyväksi, mutta se on asia, johon meidän täytyy vain enemmän ja vähemmän todeta faktana se, että ne ovat aina olleet, tulevat aina olemaan. Kysymys on siitä, että millä tavalla sitä saatavuutta rajoitetaan, millä tavalla sitä valistustyötä tehdään niin, että se kynnys sen käytön aloittamiselle olisi aika korkea. En kuulu niihin, jotka liputtavat esimerkiksi kannabiksen legalisoinnin puolesta, mutta kuulun niihin, jotka vähän kryptisesti samaa hengenvetoon sanoo, että kannabiksen käyttö on sosiaalipoliittinen ongelma ensisijaisesti ja sen jälkeen vasta ehkä kriminaalipoliittinen. Kerron ihan lyhyesti, että mitä se tarkoittaa, kun otetaan huumeita takavarikkoon. On niitä, jotka sanoo, että on hyvä, että poliisi tekee työtä ja ottaa poliisia huumeita pois markkinoilta. Ja hyvin pitkälle se koko poliisin työ niin Suomessa kuin monessa muussakin maassa tähtää siihen, että otetaan ne huumeet pois sieltä markkinoilta. No, todellisuudessahan huumeethan eivät siitä häviä. Huumeet eivät maailmasta takavarikoimalla lopu. Sen sijaan menellä takavarikolla aiheutetaan se, että joku jää velkaa jollekin. Ja se velkagäppi pitää täyttää tekemällä lisää huumerikollisuutta. Sitä ei pankkilainalla hoideta. Ja yleensä siihen myöskin liittyy sitten väkivaltaa,
siihen liittyy monenlaisia muunlaisia ongelmia kuin pelkästään tästä käytöstä johtuvat ongelmat. Ja ehkä se kaikista suurin problematiikka, jos ajatellaan niin kuin meidän viranomaisten työtä, on se, että me käytetään siihen paljon rahaa torjuaksemme sitä maahantuontia, jota me ei kuitenkaan pystytä torjumaan semmoisella tavalla, että huumeet jollakin tavalla vähentyisi. Me pyritään siihen ja me onnistutaan siinä nyt jossain määrin ylläpitämään tämmöistä kauhun tasapainoa, mutta se on se sota, mitä me käydään. Jolloin vaihtoehtona tietysti tälle voisi olla se, että vaikutettaisiin siihen halukkuuteen tuoda sitä huumetta Suomeen. Ja jollakin tavalla ehkä, jos valtio ottaisi sen myynnin ja markkinoinnin omaan haltuunsa, niin siitä tietysti niin kuin voitaisiin ajatella, että ihan samalla tavalla kuin kerätään muista päihteistä valtion kanssa rahaa, kuten esimerkiksi tupakasta, rasvoista, viinasta, niin ehkä tämäkin voisi olla yksi sellainen tuote, mistä sitä valtion kanssa saisi rahaa ja sitten myöskin parantamaan sitä sosiaalipoliittista työtä. Se suurin vaara tässä kriminaalipolitiikassa on siis se, että siitä se kerää pois huomion siitä vielä suuremmasta vaarasta, eli että me emme tee sosiaalipolitiikkaa. Teivo kirjoittaa kovaa muistiinpanoja. Juu, niin mielenkiintoista puhetta. Tosiaan, oliko se tässä talossa, mä en tiedä, kun Martti Ahtisaarella oli, mä olin itse nyt Etelä-Amerikassa muutaman viikon, niin syntymäpäivät täällä, oliko se täällä Kansallisteatterissa, tietääks joku, eikö siellä ollut Kofi Annan vieraana, joka just sanonut Kofi Annan, että huumeet on vakava ongelma, huumeiden käyttö on vakava ongelma, mutta vielä vakavampi ongelma on tämä huumeiden vastainen sota ja se, että siitä tulee enemmän haittaa. Ja vähän niin kuin samassa hengessä kenties. Näitähän Suomessahan on, Ahtisaarihan käytit tätä tolkun ilmaisua ja että Suomessa on erilaisia tyyppejä. Kuuluuko Martti Ahtisaari varmaan kuuluu niihin, joka on todennut, että jonkinlainen niin kuin dekriminalisointi tai jotain siihen suuntaan olisi ihan tolkun idea muistaakseni. Johan toki presidentti Kekkonenkin aikoinaan viittasi samantyyppiseen asiaan, että puheessaan kissan kipeän tekemisestä. Tämä viite löytyy varmaan eri paikoista. Mutta tämä ajatus siitä, että olisiko siinä jotain tolkkua, että valtio ottaisi enemmän vastuuta, niin siinä nimenomaan Uruguay-malli on kiinnostavin, koska toisin kuin Coloradossa tai Portugalissa tai jossain muualla, missä on tehty päihdepoliittisia uudistuksia, jotka on hyvin mielenkiintoisia, niin Uruguayssa muita enemmän nimenomaan valtio on ottanut vastuulleen osan huumeiden, nimenomaan kannabiksen tuotannosta, jakelusta ja myynnistä. Ja se on pikkusen kesken se malli. Siinhän on jotain, joka hiukan muistuttaa niin kuin pohjoismaista alkoholimonopolia, mutta joka tulee osittain sitä kautta, että yksi kolmesta jakelumekanismista on, että kannabista pitäisi alkaa kenties heinäkuun puolivälissä myydä apteekeissa. Voi rekisteröityä yhden näistä kolmesta mekanismista niin kuin kautta kannabiksen käyttäjäksi. Siitä on ollut paljon puhetta, että kuinka paljon tämä leimaa ihmistä sitten suhteessa valtioon, että rekisteröityykö niin kuin huumeaddiktiksi. Uruguayssa usein sanotaan, että sillä nyt niin kuin pilven polttamisen sosiaalinen stigma on aika vähäinen, mutta joka tapauksessa se on ollut ongelmallinen kysymys. Ilmeisesti ne periaatteessa tulee hyvin salaisiksi nämä sitten niin kuin tiedot. Mutta sä voit niin kuin rekisteröityä niin, että sä voit ostaa apteekista, oliko se nyt yhteensä 480 grammaa kannabista vuodessa, jotenkin kuukausittain jaoteltuina paketteina. Sitten on tämmöisiä kannabisklubeja, joiden kautta voi niin kuin yhdessä kasvattaa. Ja siellä muistaakseni suunnilleen sama määrä, että periaatteessa pitää jakaa niin, että noin 480 grammaa vuodessa. Ja oliko se nyt 99 kukkivaa kannabiskasvia, niin kuin jotenkin. Niin on erilaisia määreitä ja sitten on kotikasvatukselle vielä oma kanavansa, ja se tulee olla hyvin kiinnostavaa. Sehän loukkaa enemmän näitä kansainvälisiä huumesopimuksia kuin nämä niin kuin muut mallit. Kanadan kanssahan on nyt kiinnostavaa nähdä, miten tämä Kanadan uusi kannabislainsäädäntö asettuu. Sitä kohtaan on tullut aika paljon epäilyksiä tuolta niin kuin
kansainvälisiä huumesopimuksia valvomilta kyllä. tahoilta. Kyllä, siis Kanada on yksi länsimaa, jossa tavallaan politiikka etenee aika voimakkaastikin kannabiksen osalta niin kuin liberaalimpaan suuntaan. Tässä huumausainepolitiikassa on nähtävissä tavallaan kaksi tämmöistä isoakin jakolinjaa, että on nämä niin kuin kovan linjan maat, Filippiinit, ja sitten on toisaalta niin kuin useita maita, Uruguay nyt ehkä suurimpana esimerkkinä, missä tämmöinen niin kuin vapaampi politiikka valtaa alaa. Mitä oikein tapahtuu? Joo, ehkä vielä täsmännyksen, että tässä niin kuin vapaammassa linjassa niin siinä on aika selkeitä eroja, että vaikka Uruguay, jossa on nimenomaan kannabis otettu niin kuin uuteen ajatteluun, ja samaan aikaan esimerkiksi kokaiinikaupasta on säädetty kovempia rangaistuksia kuin aikaisemmin, ja on tehty tämmöinen ero, ja sitten yksi kiinnostavimmista, ja se mistä on eniten niin kuin ikään kuin jonkinlaista empiiristä näyttöä, on Portugalin malli, jossa 2001 käytännössä dekriminalisoitiin kaikki huumeet, niin kuin heroiinista kannabikseen, ja joka siis siinä mielessä poikkeaa aika paljon Uruguayn mallista. Ja siitähän on, mä en tiedä, ihan kiinnostavaa, että mikä, onko tämä niinku Portugalin malli, josta puhutaan ehkä eniten semmoisena, että on näyttö, jossa siis on jo 15 vuotta, 16 vuotta ollut tilanne, että käyttö kai keskimäärin ei ole ainakaan juurikaan lisääntynyt missään, mutta suunnilleen kaikki haittaindikaattorit, siis terveys- ja sosiaalipoliittiset haittaindikaattorit, on lähtenyt niinku voimakkaaseen laskuun. Eli syy-seuraussuhteet on aina kamala hankalia näissä, että mistä nyt sitten mikäkin johtuu ja voiko sitä niin kuin pitää tämän dekriminalisoinnin aiheuttamana, että sosiaalipoliittisesti ja terveyspoliittisesti Portugalin tilanne on niin kuin indikaattorien mukaan parantunut merkittävästi sen jälkeen, kun dekriminalisoitiin kaikki huumeet. Mutta sitä käytetään niin kuin vahvimpana keissinä. Mitä sanoo Tuomas Portugaliin? Joo, Portugalin tulokset tältä aikakaudeltahan ovat aika selkeitä. Eli yksi argumentti myöskin täällä Suomessa on siis se, että meillä on jo riittävästi ihan laillisia päihteitä, että miksi tuoda markkinoille yhtä uutta lisää. Ja se on ihan hyvä argumentti. Se on ihan hyvä argumentti, että miksi niin kuin tuoda vielä yksi lisää päihde tänne maailmaan, tänne Suomeen. Mutta Portugalia käytetään hyvänä esimerkkinä. Jotkut ovat joskus käyttäneet Hollantia ja siellä olevia coffee shoppeja. Nyt tänä päivänä nimenomaan puhutaan sitten Etelä-Amerikan tilanteesta, puhutaan Kanadan kehityksestä. Esimerkkeinä siitä, puhumattakaan tietysti Coloradosta, esimerkkeinä siitä, että on olemassa toinenkin tie. Kaiken kaikkiaan näin, voisiko sanoa ruohonjuuritason ihmisen, joka ei ole koskaan käyttänyt huumeita, eikä tule koskaan käyttämään huumeita, niin kyllä mua vaivaa kaikista eniten se kaksinaismoraali, joka tähän koko kokonaisuuteen liittyy. Jos me puhutaan ja jos vakavamielisesti ajatellaan, että sota huumeita vastaan on ihan se oikea tie, niin eikö meidän silloin pitäisi käydä myöskin sotaa alkoholia vastaan ja sotarasvoja vastaan ja sota kaikkea muutakin haitallista vastaan tässä yhteiskunnassa. Ja siinä vaiheessa, kun me aletaan niin kuin yhteismitallisesti puhumaan kaikista näistä addiktioista, kaikista näistä haittatekijöistä ja silloin yhteismitallisesti puhumaan samoista keinovalikoimista, niin silloin päästään asioissa eteenpäin. Mutta jos otetaan vain yksi tämmöinen ja pistetään se sivuun ja sanotaan, että juuri tätä varten pitää ihmisiä rangaista, niin se ei ole uskottavaa. Me voidaan perustella tätä miten tahansa. Varmasti on ihmisiä, joilla on käyttökokemuksia ja tietävät, että pää ei ole ihan vielä pehmennyt. Ja voisivat jatkaa vielä pitkäänkin ja perustelevat sitä omaa käyttöään ja muiden käyttöä sillä. Mutta noin laajemmassa perspektiivissä me tarvitaan kyllä nyt, tai meidän pitää olla hyvin tarkkoja ja seurata sitä kehitystä maailmalla ja käyttää vaikka sitten Portugalia yhtenä esimerkkinä. Sanoit, että kehitystä maailmalla, mutta onko se kansainvälisen huumauspolitiikan suuri linja ikään kuin, niin kuin kääntymässä? Onko se valtamerilaiva hitaasti kääntymässä? Mitä siellä niin kuin tapahtuu? Niin kuin huumepoliittisten uudistusten kannattajat latassa aika paljon odotuksia viime vuoden huhtikuussa olleeseen YK:n yleiskokouksen erityiskokoukseen, joka käsitteli huumeita, siis UNGAS,
ja se sitten tota, oli jossain määrin pettymys, että siellä nimenomaan oliko siinä Meksikon, Guatemalan ja Kolumbian hallitusten niin kuin edustajien aloitteesta lähdettiin ajamaan huumepoliittista reformia, mutta sitä ei siellä sit saatu läpi. Ja tota noin, että tässä ollaan vähän kahdella linjalla. Siellä oli jänniä. Mä esimerkiksi itse muistan tuossa joku tovi sitten Bolivian, Suomen ja Ruotsin suurlähettilän kanssa jutustelin siitä, kun Bolivia, joka ajoi taas hyvin voimakkaasti oman Coca-lehden niin kuin, huumepoliittisen statuksen muutosta perinteiseen käyttöön vedoten, niin käsittääkseni sitten kuitenkin tässä Ungassin kokouksessa viime vuonna ajoi tämmöistä perinteistä ikään kuin täyskielto tai huumesotaan kytkeytyvää linjaa. Tämä Ungassin linja nyt ei ole suoraan niin kuin sotalinja, ja nämä kansainväliset huumesopimuksethan ei kiellä esimerkiksi käytön dekriminalisointia, että tämä on niin kuin hyvä muistaa, ja ne ei niin kuin siinä mielessä ole niin kuin suoraan jotenkin niin kuin sotasopimuksia. Mutta siinkin oli jännä sitten niin kuin Kolumbian hallituksessa, mutta meillä on tämä perinteinen käyttö Coca-lehdestä, joka on meille pyhä. Sitten on tämä vähän tämmöinen niin kuin hippidekadentti, niin kuin tämmöinen pilvenpolttajien niin kuin hanke täällä nyt. Et me ei haluta sitä tukea, koska me halutaan pitää huoli, että tämä meidän ajama uudistus se perustuu tämmöiselle niin kuin pyhälle perinteiselle käytölle. Ja nämä joskus jakaa. Mä olin Guyanassa muutama viikko sitten ja nimenomaan 20. huhtikuuta, jolloin tästä teemasta keskustellaan eri puolilla maailmaa, niin siellä oli paikallisia niin kuin hampun viljelijäyhdistyksiä kokoontunut jonnekin. Ja ne oli niin kuin mielestään saamassa hallitukselle läpi tämän argumentin, että vientituotteena hamppu. Niin sekä niin kuin ikään kuin kuitukäyttöön, vaatekuituun ja tämmöistä, että mahdollisena sitten niin kuin lääkekannabis ja tämmöisenä, jos kansainväliset markkinat aukeaa, tästä löytyisi nyt köyhälle Guyanalle vientituote. Sitten niitä otti vähän päähän, kun siinä oli muutaman metrin päässä sitten paikallinen Rastafari-yhteisö, joka taas ajoi sitten niin kuin uudistuksia ikään kuin uskontoon perustuvan niin kuin käytön perustalta, ja sitten taas näiden mielestä totta noin, jotka nyt ei ehkä ihan kaikki ollut kuitenkaan pelkästään tämän niin kuin vaatekuitu tota, hampun ystäviä, niin, mutta poliittisesti ne ajoi sitä, niin siinä tuli näiden välille semmoista niin kuin kiistaa, mm-hmm. että tässä on niin kuin monenlaisia jännitteitä. Kyllä. Uudistustenkin välillä. Tämä oli mielenkiintoinen ja olennainen pointti, että ne YK:n yleissopimuksethan ei tosiaan niin kuin pakota jäsenvaltioita minkäänlaiseen niin kuin käytöstä rankaisemiseen, vaan se toimeenpano on aina niin kuin kansallinen asia. Otetaan tähän väliin. Kommentoi lyhyesti. Ihan lyhyesti kommentoida. Eli kaksi asiaa, eli juuri näin. Ajetaan sitä omaa käyttöä, omaa ainetta, mitä halutaan käyttää, mutta samalla ollaan aina kieltämässä sitten muuta sitten jotain, mitä he ajavat. Tämä on aika tyypillinen asetelma. Mutta kysymyksessä oli se, että onko tämä laivan suunta muuttumassa. On. Tämä on osoitus, tämä keskustelu täällä tänään, myöskin selkeä osoitus siitä, että sille keskustelun tielle ollaan päästy. Ja hyvin merkittävät tahot, Kofi Annan yhtenä hyvänä esimerkkinä ja hänen edustamansa järjestö, missä ne ottivat tähän kysymykseen kantaa, niin se, että näistä voidaan puhua nyt huomattavasti vapaammin, tulematta leimatuksi, niin on jo osoitus siitä, että laiva on kääntymässä. Kyllä. Otetaan tähän väliin yleisökysymys nyt, kun vapaudesta puhuttiin. Ei yleisökysymys, vaan tämmöinen käsiäänestys. Malttakaa. Yleisökysymysten vuoro tulee vielä. Kuinka moni tässä salissa istuvista ei rankaisisi käyttäjiä? Valtaosa. Tästä tehtiin hiljattain galluppi, josta näkyy suomalaisten, siis Terveyden ja hyvinvoinnin liitto THL teki gallupin, suomalaisten kannabiksen käyttö ja asenteet. Ja tosiaan nyt näy se tarkka luku, mutta se oli jotain 42% kieppeissä, joka oli sitten mieltä, ei rankaisisi kannabiksen käytöstä. Se on aika iso luku itse asiassa, ja ehkä osaltaan niin kuin kertoo siitä, mitä Tuomas sanoit, että se laiva on kääntymässä ja nyt voidaan keskustella vapaammin. Siirrytään tästä sitten suoraan Suomeen, eli jos kansainvälisesti on tällaista muutosta havaittavissa, niin miten ne laineet lyö tänne, jos lyö? Miten se näkyy suomalaisessa huumausainepolitiikassa?
No ihan lyhyt alkukommentti tuohon, että suomalainen huumepolitiikka ei tule kyllä merkittävästi muuttumaan niin kauan kuin me ollaan osanneet tätä yhteiseurooppalaista huumestrategiaa. Joo, ei. Keskusteluilmapiiri tosiaan uskoisin, että tästäkin eteenpäin seuraavan parin vuoden aikana todennäköisesti muuttuu aika paljon, että se on niin kuin jännä tosiaan, miten se Suomessa on ollut niin hankala asia keskustella. Tietysti on niin kuin vaikkapa poliitikkojen keskuudessa tämä oletus, että koska se on aihe, jolla voi tehdä, niin kuin, jos se nyt poliittista itsemurhaa, niin leimautumalla jonkinlaisen niin kuin huumepoliittisen uudistuksen ajajaksi leimautuu niin kuin sen asian ajaksi. Sitten tulee argumentteina vaikka, että onhan maailmassa tärkeämpiäkin asioita, joka on aika yleinen esimerkiksi tulokulma, kun mä oon vaikkapa kansanedustajien kanssa keskustellut tästä aiheesta, jotka niin kuin periaatteessa olisi uudistuslinjojen kannalla, mutta eivät ole halukkaita ottamaan tätä julkiseen keskusteluun. Mutta uskon, että tilanne on tässä muuttumassa. Suomessahan toisaalta mä en itse niin kuin maailmanpolitiikan professorina ja näin, niin suomalainen huumepoliittinen tilanne, lainsäädäntö ja keskustelu ei ole samalla tavalla mun niin kuin ala, että sille löytyy täältä enemmän asiantuntijoita. Onhan Suomessakin niin kuin jollain tapaa pyritty tuomaan tätä sosiaalipoliittista niin kuin haittoja vähentämää linjaa esiin tämmöisen niin kuin pelkästään niin kuin kriminalisoivan linjan myötä, mutta et ne on niin kuin jollain tavalla joidenkin kommentaattoreiden mukaan jonkinlaisessa tasapainossa niin kuin nykyisten eurooppalaisten linjausten puitteissa, mutta kyllähän tämä niin kuin kuitenkin täyskieltolaki, niin kuin täyskieltopolitiikkaa on, mihin tämä Suomen linjaukset perustuu. Mm. Tuomas mainitsit tuon EU:n, että Suomi noudattelee sitä. Millaiset mahdollisuudet Suomelle ylipäätään olisi tavallaan vetää omaa linjaa tai tehdä omanlaista huumepolitiikkaa? No, kaikki merkittävä huumausaineiden rikollisuus on kansainvälistä, silloin kansainvälisiä kytköksiä, että kyllä sitä on niin kuin erittäin vaikea niin kuin ihan omaa linjaa lähteä vetämään. Ja itse olen ehdottomasti sitä mieltä, että huumeiden salakuljetus, maahantuonti on semmoinen asia, silloin kun se tehdään niin kuin oman henkilökohtaisen edun tavoittamiseksi, niin totta kai se pitää kieltää ja se pitää pysyä sellaisena, enkä mä siltä osin ole ainakaan nyt omasta kokemuksesta lähtöisin, niin millään tavalla semmoista liberalisoimassa, että mun fokus on kaiken aikaa ollut nimenomaan siinä, että meidän pitäisi saada se, näistä torjuntakeinoista myöskin tuo sosiaalipoliittinen aspekti huomattavasti selkeämmin näkyviin. Mutta onko, jos vielä tuosta EU:n tuomista rajoitteista, niin kuitenkin Portugali esimerkiksi Euroopan unionin jäsenmaana on tehnyt merkittäviä linjauksia, jotka vaikka Suomessa toteutettuina olisi hyvin merkittävä muutos Suomen päihdepoliittiseen lainsäädäntöön ja käytäntöön. Eli toisin sanoen, että ei se EU pakkopaitaa pysty asettamaan niin kuin laillisessa mielessä, jos Portugalille se on ollut mahdollista ja eri puolilla Eurooppaa on niin kuin huomattavasti vähemmän kriminalisoiva linja ainakin kannabiksen käyttöä kohtaan kuin Suomessa. Että ehkä nyt vähän pyytäisin vielä täsmennystä siihen, että millä tavalla se EU nyt sitten estää sen, että jos Suomesta löytyisi tahtoa uudistusten läpiviemiseen. No, ja kiitos kun pyysit täsmennystä. Olen samaa mieltä, että onhan meillä Portugalia, onhan meillä näitä liberaaleja muitakin maita. Mutta se yksinkertaisesti estää sillä tavalla, että me ollaan niin EU-uskollisia. Niin mallioppilaana ikään kuin noudattelemme. Että me ei nyt olla varmasti ihan ensimmäisenä liputtamassa minkään muutoksen puolesta. Tuossa on muuten toi kansalaismielipide, niin Uruguayssa kiinnostavaa, että kun siellä hallitus lähti ja osittain myös oppositio, siellä tuli siis tämmöinen niin kuin vasemmistokoalitio, 13 vuotta sitten voitti vaalit ja ne on sen jälkeen ollut hallitusvastuussa ja niiden kaudella tämä on ajettu läpi, mutta siinä on ollut myös niin kuin oikeisto-opposition väkeä tukemassa tätä
Mutta mielipidemittauksissa, kun lähdettiin ajamaan kannabislainsäädännön muutosta, niin se oli niin kuin selvä enemmistö kansalaisista vastusti sitä mielipidemittauksista, että se ajettiin ikään kuin kansalaismielipiteestä huolimatta läpi. Mitä tämä sitten kertoo? Onko tämä vähän niin kuin suomalainen joidenkin NATO-kannattajien ajatus, että täytyy niin kuin vetää kansalaismielipiteestä huolimatta joku asia läpi, mutta tämä on hyvä muistaa kuitenkin sieltä. Mä olisin halunnut esittää vielä yhden laajan kysymyksen, että jos nykyinen kaltainen politiikka ei toimi, niin millaista sitten huumausainepolitiikan pitäisi olla? Mutta musta tuntuu, että me ei ehditä kerta kaikkiaan näin isoon kysymykseen vastata. Sen sijaan äsken, kun mä mainitsin sanan yleisö, niin sieltä nousi jo 3 innokasta kättä. Että ehkä voisi mennä niihin, että ehditään ottaa niitä kysymyksiä. Tuolla oli ainakin 3-4. Kierrättääkö joku mikki siellä yleisön joukossa vai huuteletteko te? Onko teillä kuulua äänet vai haluatteko mikrofonia? Mun ääni kyllä kuuluu, jos siksi. Jos tässä striimataan, niin onko hyvä ollut mikki? Mutta mä en tiedä, onko mä saanut puheenvuoron. Otetaan tästä ensimmäinen. Joo, mutta jos striimiin haluaa kanssa, että se kuuluu, niin ehkä se mikki voisi olla hyvä. Ole hyvä. Joo, mä oon Kimmo Vilska, tuli mieleen oli yksi juttu näistä takavarikoista ja että miten se vaikuttaa, niin kaikkihan tietää, että sillä saadaan hyvin pieni määrä aineita suhteessa markkinoilta pois, mutta mä luulisin, että jos ajattelee vähän taloustiedettä, että se mitä se kyllä saa aikaan, on, että siitä voi tulla tämmöinen tietynlainen marginaalinen niukkuus, joka sitten nostattaa markkinoilla hintoja, tavalla, joka on sitten kaiken kaikkiaan tälle laittomalle huumekaupalle eduksi. Että ne saa parempia voittoja tästä huumepoliisin niin kuin suosiollisesta avusta ja myös karsii vähän darwinistisesti tällaisia heikompia tekijöitä pois sieltä myymästä. Tämä on vaan niin kuin mun ajattelua ollut jonkin aikaa. Sitten kun tuli esille se, että on eri, niin kuin, varsinkin kannabiksen puolella, vähän eri ryhmittymiä, jotka ajaa vähän eri asioita, on niin kuin nämä hamppuvaatteiden valmistajat, viihdekäytön kannattajat ja lääkekäytön kannattajat, niin mä oon jopa nähnyt keskustelussa, luin USA:ssa, kun joku kuituhampun kannattaja puolusti kuituhampun levittämistä ihan sillä tavalla, että kun on oikein paljon peltoja täynnä kuituhampua, niin ilmaan tulee paljon sitä siitepölyä, joka sitten taas pilaa näiden päihdelajikkeiden sadot. Se oli siis kommentti, ei varsinainen kysymys. Siellä takana oli pari kättä, jos tämä ei nyt herättänyt välittömiä. Jos mä ihan lyhyesti siihen ensimmäiseen osioon, niin näinhän se juuri on, että tämä laiton kauppa nimenomaan kasvattaa sitä tuottoa niille tuottajille, alkupään tuottajille. Ja se, että sieltä matkan varrelta otetaan joku kuriri pois tai joku salakuljettaja pois, niin se eihän siis sitä markkinaa millään tavalla muulla tavalla muuta kuin siis se, että hinnat riskien myötä kasvaa. Joo, ehkä nopeasti tuohon vielä, että Yhdysvalloissahan jotkut näistä just katsoi jonkun tämän niin kuin kannabiksen tuottajien yhdistyksen puheenjohtajan Coloradosta tai jostain, niin sitä se kuvasi sitä, että he on vähän niin kuin Trumpin laittama muuri etelärajalle, että heidän niin kuin toimintansa pitää nämä mafiat ja kartellit pois täältä, että kun he myy omissa kaupoissaan, niin sillä niin kuin saadaan luotua tämmöistä muuria. Tuossa sun kahden lajikkeen jutusta tuli mieleen semmoisen vanhan vastakulttuurin folklooreen kuuluma, todennäköisesti osittain paikkansa pitämätön ajatus, joka oli aikoinaan, että FBI levitti semmoisia niinku aikoinaan lajikkeita, jotka on enemmän niinku sillain niinku passivoijan niinku downsen, sijaan, että hipit alkaisi tehdä vallankumousta niinku niin jollain tietyillä lajikkeilla, niin levitettiin semmoisia, jotka niinku sai niinku enemmän sillain niinku stoned enemmän kuin sillain niinku että nyt lähdetään ajamaan muutoksia. Joo, mulla on kaksi kysymystä Suomessa on nyt pari viime vuoden aikana saatu seurata ehkä pahinta poliisin siirtymistä väärälle puolelle oikeudenkäyntiä ja siitä nyt käräjäoikeuden tuomiot olemassa, kovat tuomiot. Onko tämä maailmalla, tapahtuuko tällaista muualla? Sitten toisena ihan erillisenä kysymyksenä, kun tässä puhutaan nyt aika selkeästi sekä Portugalin, Coloradon
että Uruguayn malleista, että niillä on selkeä visio, mitä tapahtuu, niin onko tällä huumesodalla ollut sitten tuolta Nixonin aikojen, tai onko nykyään, onko sillä joku visio, mihin se pyrkii tällä sodallaan? Kaksi kysymystä, kaksi aika erillistä kysymystä. Nyt kieli keskellä suuta tuumas, kun kommentoit Arniota. Tai onko maailmalla esimerkki? Heti tuli mieleen itselle siis erilaiset korruptioesimerkit, että tavallaan se yltää kyllä sinne ihan ylärakenteisiin asti se väärällä puolella olevat poliisit ja poliitikot, mutta... Kiitos, kun vastasit kysymykseen. Anteeksi. ei mitään, sä ihan hyvä. Eli ei se, mitä nyt tässä Suomessa on tapahtunut. En halua todellakaan millään tavalla kommentoida vielä keskeneräistä asiaa, mutta noin maailmanlaajuisimmassa perspektiivissä niin korruptiohan on hyvin keskeinen osa järjestäytynyttä rikollisuutta, eikä se sen kummempaa ole. Se toinen kysymys oli liittyy... Niin, että onko tällä huumesodalla joku visio, joku tavoitepyrkimys? Joo. Varmaan jollakin on. Ehkä se voisi olla sitä, että pyyhitään kaikki huumeet maan päältä pois. Vähän niin kuin Afganistanissa kävi, kun sinne hyökättiin ja kaikki siellä olevat pellot tuhottiin, kunnes ne taas kukoisti. Entistä suurempina, kuten tiedämme. Ehkä toi poliisi... kysymys, niin tavallaan mikrotasollahan se on tämmöisen niin kuin huumesodan ja kriminalisointiin perustuvan linjauksen yksi seuraus on, että jatkuvasti Yhdysvalloissa, Latinalaisessa Amerikassa, Filippiineillä, monessa paikassa poliisi, kun tämä asia on kriminalisoitua, niin suhteessa esimerkiksi rodullisiin vähemmistöihin tai muihin semmoisiin tahoihin, joihin on ennakkoluuloja ihan tämmöisessä katukosketuksessa, pystyy tätä kautta painostamaan, vangitsemaan, kiristämään jatkuvasti eri tavoin. Jossain muualla voi olla, että Yhdysvalloissa esimerkiksi enemmän on tätä, niin kuin miten se on rodullistettu, että ketkä joutuu häkkiin ja ketkä ei joudu, joka on aivan valtava niin kuin rasismiin liittyvä ongelma Yhdysvalloissa. Jossain muualla se voi olla sitä, että miten poliisi pystyy sitten niin kuin painostamaan erilaisia asioita, oli se sitten niin kuin rahan hankkimista, seksiin pakottamista tai jotain muuta niin kuin katutasolla, koska on tämä niin kuin kriminalisoinnin ase siellä takataskussa. Että nämä on vähän erityyppisiä, mutta nämä on tämmöisiä niin kuin pikkuarnioita mikrotasolla, jotka sitten niin kuin, pystyy käyttämään tätä hyväkseen. Varmaan se yksi argumentti noissa takavarikoissa ja muissa on myös, että vaikka se on niin kuin ikään kuin tieteen vastaista ja muuta, että sillä saavutettaisiin niitä suuria tavoitteita, niin kuin huumeiden kitkeminen maailmasta ja muuta, niin pyritään niin kuin luomaan viestiä, että yhteiskunta paheksuu näitä, ja viestiä tietysti ennen kaikkea lapsille, ja tämä on se yksi vahvimmista argumenteista, että meidän täytyy pitää yllä niin kuin huumeiden vastaista tiukkaa linjaa, jotta me annetaan yhteiskunnallinen viesti, kasvatuksellinen viesti, ja tietysti lapset on sitten se kortti, mikä siinä aina viime kädessä tulee siitä, että huumeet on pahasta. Ja silloin tämä niinku lapsikortti ajaa sen yli, että onko tämä noin niinku ylipäänsä järkevää tai saadaanko sillä jotain tuloksia, niin sen niinku lapsikortin käyttäminen on semmoinen, jolla mielipidemittauksissa saadaan kuitenkin usein riittävää tukea tälle niinku huumesotakriminalisoinnille. Tuomas saa kommentoida ja sitten vielä ehditään ottaa pari kysymystä. Joo, mä haluan sanoa, että huumeet ovat pahasta. Huomioikaa lapset, huumeet ovat pahasta, älkää käyttäkö niitä. Mä olen paljon puhunut tämmöisestä kauhun tasapainon ylläpitämisestä. Se ehkä voi olla semmoinen, mutta ei sitäkään ole mihinkään kirjattu. Että tällä nyt, niin kuin te tuossa sanoi, että se olisi nimenomaan jonkin tavoitteeksi kirjattu. Kyllä mä uskon, että jollakulla on joskus ollut mielessä siis se, että käymällä tätä sotaa, niin saadaan kaikki rikolliset ja kaikki huumeet pois maailmankartalta. Mutta kun tätä lapsikorttia nyt sitten käytetään, niin saman hengenvetoon tuolla Arkadianmäellä puhutaan siitä, että pitäisi nyt enemmän vahvempia alkoholituotteita tuoda kauppoihin. Niin onhan tämä lapsikortti aika huvittava. Oliko vielä kysymyksiä? Kyllä joo. Kello käy. Täällä on vielä yksi. Onko yhden jälkeen vielä kaksi? Kaksi otetaan. Kaksi otetaan. Toivottavasti kysymykset ovat lyhyitä. Erityisesti niin kuin Elfgrenille, niin mehän tiedetään, että
jos jää kannabiksesta kiinni, niin siitä seuraa aika paljon ongelmia ihmisille. Lainsäädännön mukaanhan ei välttämättä tarvitsisi rangaista asiasta, mutta käytäntö on se, että huomattavan pieni osa niin kun, jo pääsee tähän toimenpiteistä luopumisprosessiin ja heille tulee sitten rangaistus ja muuta seuraamuksia. Näistä muista seuraamuksista mä Elfgreniltä erityisesti kysyisin, voisit avata, minkälaisia seuraamuksia ihmisille tulee, kun jäävät kannabiksesta kiinni. En tarkoita ihan pikkukakaroita, nehän tietysti niin kuin hoidetaan niin kuin erikseen, mutta vähän tuommoisia niin kuin aikuisia, niin mitä heille tulee asiasta? No kyllähän siis se, joka jää niin kuin sosiaalisessa yhteisössä kannabiksen käytöstä kiinni, niin pidetään sitä niin kuin vähintäänkin rikollisena tietenkin ja muutenkin epäluotettavana ihmisenä. Mutta sanoisin, että iästä riippumatta, jos sä oot jäänyt kiinni ja sinne jää poliisin rekisteriin se merkintä, niin yhä enemmän tänä päivänä tehdään turvallisuusselvityksiä ihmisistä, jotka hakeutuu erilaisiin tehtäviin, erilaiseen koulutukseen ynnä muuta. Ja mä sanoisin, että tuo on yksi semmoinen todella ikävä asia, että se, joka kerran hairahtuu kaveriporukassa esimerkiksi käyttämään huumeita ja on tehnyt poliisin haaviin, ja siitä jää sitten merkintä sinne rekisteriin, että tämmöinen on, nyt en puhunut siis rikosrekisteristä, vaan puhun näistä ihan rikosilmoitusrekisteristä, niin sieltä poimitaan se tieto sitten, kun vastataan siihen turvallisuusselvitykseen, voidaanko tätä henkilöä palkata. Jos sieltä ilmenee, että hän on käyttänyt huumeita, yleensä johtopäätös on silloin se, että hän ei ole turvallinen ihminen. Ja tämä on iso ongelma. Nyt oli kaksi kilpailevaa yleisön edustajaa. Vaikeeta. Mä olen nyt valinnut, kello on oikeastaan jo nolla. Mm-hmm. Me valitaan, tämä on viimeinen. Täällä olisi ollut muitakin seuraavalla kerralla. Ohjelmat jatkuvat, meillä on paljon vielä kaikenlaista, mutta sä olet viimeinen. Sulla on oikein kirjoitettu kirja sitä varten, mutta tee se lyhyesti. Voin yrittää. Tämä on kyllä vähän laajempi. Au. Joo, eli mä olisin halunnut ikään kuin palata jotenkin siinä alussa, tai mitä mua itseä kiinnostaa tämä latinalaisen Amerikan tilanne. Ja sitten jotenkin minusta oli kauhean tärkeää, että se nähdään sosiaalipoliittisena kysymyksenä tämä ratkaisu. Ei sitä nähdä. Tai se on, joo, että se otetaan myös sellaisena. Että jotenkin mitä tahansa ratkaisua haetaan, niin meidän pitäisi ymmärtää ne niin kuin taustalla olevat niin kuin pohjat, mistä tämä on lähtöisin. Ja osana mitä systeemiä tämä huumesota on. Et se mua kiinnostaa, tämä on pikkusen laaja, mutta mua kiinnostaa, että mihin se kytkeytyy. Et mä en niin kuin usko, että kaikki se, mitä tähän mennessä on puhuttu, niin että siellä on vielä jotain syvemmällä olevaa, mitä ei vielä ole sanottu ääneen. Sanokaa se nyt ääneen. Wow. Siis pitäisikö nyt sanoa ääneen, että tässä on joku tämmöinen isompi konspiraatio taustalla. Eiköhän tässäkö ihan murhetta riittämiin, että löytyisi vielä jotain lisää ongelmia. Tuleeko Teivolle mitään mieleen, kun nyt lattareista puhuttiin? No, kun puhutaan kansainvälisestä huumetäyskiellosta, niin Yhdysvalloilla on ollut niin keskeinen rooli sen läpiajamisessa silloin 1960-luvun alussa. Et toki jos niitä niinku kausaalisia tekijöitä, syitä lähdetään etsimään, niin niitä on niinku monenlaisia. Siellä on kaikenlaista niinku tietysti spekulaatioa ja muuta. Että yksihän semmoinen mun mielestä ihan kiinnostava ei varmaan kauhean kattava selitysmalli oli, että miten viskintuottajat etelävaltioissa alkoi huolestua siitä, että etenkin köyhät ihmiset kasvattaa pilveä takapihallaan ja siirtyy niin kuin käyttämään kannabispohjaisia itse kasvattamiaan viihdepäihteitä ja silloin heidän tuottamiensa niin kuin viskiä ja muiden alkoholituotteiden osto voima saattaa olla niin kuin vähäisempää ja niin kuin tämän tyyppisiä juttuja. Mä otan tämän vaan niin kuin yhtenä esimerkkinä. Mä en tiedä yhtään minkälaisiin tekijöihin sä viittasit, mutta niin kuin tämän tyyppiset tekijät on niin kuin osa sitä laajempaa niin kuin selitysmallia, jossa toki on mukana myös niin kuin aito huoli nuorison turmeltumisesta ja kaikenlaisiin niin kuin
juttuja, mitä siellä on, mutta tavallaanhan tämä myös niin kuin huumekaupan laajeminen, se on niin kuin yksi bisnes, se on, eletään yhteiskunnassa, jossa niin kuin voittoa tavoitteleva kaupallinen toiminta laajenee niin kuin eri tahoilla ja osa siitä on laillista, osa laitonta, osa siinä välimaastossa ja alkoholit ja kannabistuotteet ja unikkopohjaiset tuotteet ja kokalehtipohjaiset tuotteet on niin kuin osa sitä niin kuin samaa juttua, missä me eletään yhteiskunnassa, missä on taipumusta niin kuin kasaantua niin, että rahalla tehdään enemmän rahaa. Kyllä, tässä on niin kuin varmaan tämä pääoman kasaantuminen ja raha ylipäätään isona tekijänä. Pakko heittää tähän vielä niin kuin tämä niin sanottu hyvä vihollinen, että se on varmaan yksi selittävä, iso selittävä tekijä tavallaan, että se huumausaineet on ollut sellaisen niin kuin vallankäytön ja politiikan väline, jolla on tavallaan niin kuin haalittu valtaa ja pönkitetty valtaa ja pidetty valtaa ulkoistamalla se paha sinne huumausaineisiin. Kiitos keskustelijoille, kiitos yleisölle. Tästä olisi voinut puhua monta tuntia.